Raamatussa puhutaan armolahjoista ja hengen hedelmästä. Ensin mainittuja Paavali kehottaa tavoittelemaan, jälkimmäiset näyttävät olevan osana kristityn elämää. Maaliskuussa käsittelen hengen hedelmän eri osa-alueita. Tämä kerta on johdantoa sille. Ensimmäisen korintolaiskirjan 12. luvussa on näitä armolahjoja lueteltu. Luetaan 4. jakeesta ja sitten 8-10. Armolahjoja on erilaisia, mutta henki on sama. Niinpä toinen saa hengen kautta viisauden sanat, toinen saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat, toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä, toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Mutta nämä ei suinkaan ole ainoat nämä lahjat. Roomalaiskirjeen 12. luvussa on lisää. Luetaanpas täältä. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä uskoa on. No, tämä oli näitä samoja vielä kuin nuo henkilahjat, mutta sitten sanotaan, se, jolla on palvelutehtävä, palvelkoon, jolla opettamisen lahja, opettakoon. Se, jolla on kehottamisen lahja, kehottakoon. Joka antaa, antakoon vilpittömästi. Joka johtaa, johtakoon tarmokkaasti. Joka harjoittaa laupeutta, tehköön sitä iloiten. Näistä korintolaiskirjeen armolahjoista käytetään myös sellaista nimitystä kuin henkilahjat. Nimitys armolahjat viittaa siihen, että niiden saajilla ei ole mitään tekoja, miksi ne olisi saatu. Kun taas nämä roomalaiskirjeen 12. luvun lahjat näyttäisi olevan enempi tämmöisiä ominaisuuksia, joita olemme syntymälahjana saaneet ja jotka ovat osa meidän luonteen piirteitäkin. No, tämä lyhyesti näistä armolahjoista, jotka toimivat vielä tällä vuosituhannellakin. Ne eivät ole vain apostolisen ajan ilmiö, vaikka sellaistakin opetusta olen kuullut. Olen näistä monien nähnyt ja kuullut henkilökohtaisesti toimivan seurakunnan keskellä. Hengen hedelmä, josta Paavali puhuu Galattalaiskirjan 5. luvussa. Hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillintä. Nämä ei ole meille sellainen syntymälahja tai meidän luonteen piirteemme. Se on, niin kuin nimikin sanoo, hengen aikaan saamaa. Niissä on toki kyllä vähän niin kuin samanlaisia elementtejä ihmisen luonteeseen liittyen. Siksi voisikin ehkä sanoa, että ne ovat kuin siemen, josta Pyhä Henki saa aikaan meissä kasvua. Usein kuulen puhuttavan hengen hedelmistä, mutta se on epätarkka ilmaisu. Kyse on kuitenkin yhdestä hedelmästä, ei 9 erilaisesta hedelmästä. Kreikan kielen sana karpos, jota tässä käytetään, esiintyy Uudessa testamentissa 66 kertaa. Novum, joka on tuommoinen Uuden testamentin interlineaarinen käännös, sanatarkka käännös kreikan kielestä. Novum kertoo siitä näin. On merkille pantavaa, että karpos esiintyy niin usein yhteyksissä, joissa olisi voitu käyttää sana ergon, joka tarkoittaa tekoja. Kun sana ergon voidaan käyttää työn tuloksesta, karpos kuvaa sitä, mikä on suoranaisesti elämän hedelmä. Galattalaiskirjan 5. luvussa mainitut lihanteot, siellä käytetään termiä ergon, kun taas tässä loppuosan jakeessa puhuttaessa hengen hedelmästä siellä on termi karpos. Molemmat ovat siis seurausta jostakin ja ne on merkityksensä puolesta erotettu toisistaan. Pyhä Henki saa aikaan hengellistä kasvua ja kypsymistä, eli tätä karposta. Liha, eli syntiin langennut ihmisluonto, saa aikaan vain enempi semmoisia ikäviä tekoja, lihan tekoja, eli tämä ergon. Miten tuota hedelmää sitten voisi kuvata?
Ja joku on käyttänyt siinä vertauksena appelsiinia tai jotakin muuta sitrushedelmää. Siinä on yhdessä hedelmässä monta lohkoa. No, tämäkin on ihan hyvä semmoinen vertaus, mutta kuitenkin nuo lohkot ovat kaikki samanlaisia ja hengen hedelmä ilmenee eri tavoin. Jostakin olen lukenut paremmin sopivan vertauksen omenasta. Omena on yksi hedelmä, mutta siinä on 9 erilaista terveysvaikutusta. Siinä voidaan nähdä myös 9 muuta ominaisuutta. Ja toki niin voi olla tietysti appelsiinissakin. Otetaan esimerkiksi kuori. Se voisi olla niin kuin tämä rakkaus, joka pitää sisällään siemenet, joka voi kuvata tätä ystävällisyyttä. Raamattu sanoo sitä, että mitä kylvää, sitä niittää. Sitten siellä on vitamiinit, erityisesti B, C ja E-vitamiinit. Ne voisivat kuvata hengen hedelmänä iloa. No, en näitäkään luettelemaan sen tarkemmin, mutta omenasta löytyy silloin se hedelmän liha, sitten on vesi, siellä on flavonoideja, kaliumia, sitten siellä on näitä luonnon antibiootteja, antioksidantteja ja myöskin pektiiniä. Kaikilla näillä on omat hyvät vaikutuksensa. Hengen hedelmän kasvaminen näkyy meidän arjessamme. Puhuessaan opetuslapsilleen Jeesus sanoi, siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, että teillä on keskinäinen rakkaus. Rakkaushan on osa tuota hedelmää, mutta toki se on aika iso ja merkittävä osa sitä. Itse olen joskus jakanut armolahjat ja hengen hedelmän näin. Armolahjat on tarkoitettu enemmän avuksi hengelliseen työhön, kun taas hengen hedelmä on osa meidän kristittyjen arkista elämää. Minä en tiedä yhtään tapausta, jossa armolahjan toiminnan kautta joku olisi tullut uskoon, mutta tiedän kuitenkin monia, joiden ratkaisu uskovien elämässä näkyvä hengen hedelmä on tehnyt vaikutuksen. Minä itse olen yksi heistä. Toki minun suppea elämänkokemus ei tietenkään tarkoita sitä, etteikö esimerkiksi jonkun ihmeparaneminen, jossa terveeksi tekemisen lahja toimii, ettei tuo ihmeparaneminen olisi vaikuttanut hänessä itsessään uskoa tai sen nähneissä uskon syntymistä. Mutta uskon, että se kuitenkin pitää paikkansa niin sanotusti suuressa kuvassa, eli toimii valtaosassa tapauksista näin, että tämä kristittyjen, uskovien arkielämässä näkyvä hengen hedelmä vaikuttaa ja puhuttelee. Nyt maaliskuun alussa tulee yksi video Paavalin toisen lähetysmatkan vaiheista, mutta sen jälkeen käyn maaliskuun aikana läpi kaikki nämä hengen hedelmän osat 2 tai ehkä 3 jaksossa. Katsotaan, miten niitä syntyy.